Tilanne Itä-Ukrainassa on kiristynyt äärimmäisen tukalaksi. Donetskin lähialueen kylissä epäillään, että Naton ja Venäjän epäonnistuneiden neuvotteluiden tuloksena Venäjän tukemat joukot saattavat aloittaa täysimittaisen sodan minä hetkenä hyvänsä. Alfa TV-uutisten vastaava päätoimittaja Hannu Haukka oli tänään perjantaina paikalla Itä-Ukrainassa vain kilometrin päässä venäläisten joukkojen asemalinjasta. Neuvottelut Venäjän ja Naton ja Etyjin kanssa ovat päättyneet ja me olemme tässä aivan etulinjalla Pieskin kylässä kilometrin päässä vihollisten joukosta. Ja meillä on sanottu, että tänä iltana jännitys alkaa kasvamaan ja myöskin on todennäköistä, että tulitus jälleen sitten tulee jatkumaan tästä ilmasta eteenpäin. Ja olemme tässä kujalla, tässä pommitetussa tai tulitetussa kylässä. Täällä ei ole asukkaita. Täällä on enää 30 ihmistä ja he ovat pääasiallisesti ehkä täysin ihan sotilaita, jotka ovat tässä passissa ja myöskin estävät kapinallisten ja venäläisten tulemisen täällä pidemmälle tässä vaiheessa. Mutta uusi vaihe voi käynnistyä, jolloin sieltä sitten voidaan tulla hyvin suurella voimalla ja silloin Ukrainan armeija on koetuksella ihan tosissaan. Me kävimme tuossa raunioilla ihan siinä lähestulin linjalla ortodoksisen kirkon raunioilla. Ja siitä näkyy myöskin Donetskin kaupungin kaksoispilvenpiirtäjät, jotka ovat maanmerkkinä siellä. Ja sen pilvenpiirtäjän katolla ovat myöskin Venäjän armeijan tukemien joukkojen tarkastusvalvontakamerat, jotka valvovat nimenomaan tätä aluetta. Meitä pyydettiin juuri nyt kiirehtimään, koska tässä ei saa seistä kauan. Me voimme joutua tähän. Alfa TV, Hannu Haukka, Pieskin kylä, Itä-Ukraina, sotatuomio. Laaja kyberhyökkäys sulki tänään perjantaina Ukrainan hallinnon verkkosivustoja, uutisoi The Moscow Times. Massiivisen kyberhyökkäyksen seurauksena Ukrainan ulkoministeriön ja useiden muiden valtion virastojen verkkosivut olivat väliaikaisesti poissa käytöstä, Ukrainan ulkoministeriön tiedottaja kertoi tänään AFP:lle. Ulkoministeriön verkkosivuilla oli aiemmin perjantaina Ukrainan, venäjän ja puolankielinen viesti, jossa varoitettiin ukrainalaisia heidän henkilötietojensa vaarantumisesta. Muutaman tunnin kuluttua hyökkäysilmoituksesta Ukrainan turvallisuuspalvelu SBU kuitenkin totesi, että pääsy useimmille sivustoille oli palautettu ja vahingot ovat alustavien arvioiden mukaan vähäisiä. Vielä ei tiedetä, kuka oli hyökkäyksen takana. Kyberhyökkäys tapahtui keskellä poliittisesti jännitteistä tilannetta, jossa Venäjän ja Ukrainan välit ovat kiristyneet äärimmilleen. EU:n ulkopoliittinen edustaja Josep Borrell lupasi heti kuultuaan kyberhyökkäyksestä kaikki resurssit EU-liittolaisen auttamiseksi. Lokakuussa 2020 Yhdysvallat syytti 6 venäläistä Ukrainan sähköverkkoon kohdistuneista kyberhyökkäyksistä. Yhdysvaltain oikeusministeriö sanoi tuolloin, että venäläiset olivat Venäjän sotilastiedustelun nykyisiä tai entisiä jäseniä. Keskustan kansanedustaja Joonas Könttä kritisoi Alfa TV-uutisille pääministeri Sanna Marinin roolia koronakriisin hoidossa. Köntän mukaan koronakriisin alussa pääministerin johtamistapa oli selkeä. Kriisin pitkittyessä hän ei ole osoittanut sitä johtajuutta, joka pääministerin kuuluisi ottaa. Jos hän ei ota sitä nyt, niin milloin, Könttä kysyy. Hänen mukaansa kansalaisten silmissä tilanne ei näytä hyvältä. Ohjeet ovat epämääräisiä ja ministerit kommentoivat toisiaan julkisuuden kautta. Tilanne on hämmentävä, Könttä toteaa. Hän toivoo, että kriisin hoidossa unohdettaisiin ideologiset erot ja hallitus vastaan oppositioasetelma. Hyviä neuvoja on kuunneltava, oli kansanedustajan puoluekanta mikä tahansa, Könttä muistuttaa. Kimmo Sasi syyttää Ruotsia siitä, että se on taipunut Venäjän presidentin Vladimir Putinin vaatimuksiin turvavyöhykkeestä. Sasi viittaa tällä luultavasti Ruotsin puolustusministeri Peter Hultqvistin kommenttiin siitä,
ettei Ruotsi ole hakemassa NATO-jäsenyyttä nyt eikä tulevaisuudessa. Hultqvist on korostanut kuitenkin, että päätös jäsenyyden hakemisesta on yksin Ruotsin. Vain yksi länsimaa on taipunut Putinin vaatimuksiin turvavyöhykkeestä. Ruotsi voisi ottaa opikseen suomalaisesta reaalipolitiikasta. Niinistö on toimija kansainvälisessä politiikassa, Sasi kirjoittaa Twitterissä ruotsiksi. Venäjä on toistuvasti osoittanut kiinnostusta palata Neuvostoliiton aikaiseen etupiiriasetelmaan. Venäjä pitää Naton laajentumista rajoilleen uhkana itselleen ja vaatii turvatakuita. Samalla se katsoo, että esimerkiksi Valko-Venäjä ja Ukraina ovat samaa kansaa venäläisten kanssa ja ne kuuluvat osaksi Venäjää tai ainakin osaksi Venäjän etupiiriä. Venäjä on vastustanut myös Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyyttä. Aluevaaleihin on asettunut ehdolle enemmän miehiä kuin naisia. Tämä käy ilmi Tilastokeskuksen tänään julkaisemasta aluevaaliehdokkaita käsittelevästä tilastosta. Selkeästi muita alueita vähemmän naisehdokkaita on Kainuussa ja Päijät-Hämeessä. Kuitenkin alle 50-vuotiaita naisia on ehdokkaina enemmän kuin alle 50-vuotiaita miehiä. Eduskuntapuolueista pienin määrä naisehdokkaita on perussuomalaisilla 27,1% ja pienin määrä miehiä vihreillä 40,9%. Vieraskielisten eli muuta kuin suomea, ruotsia tai saamea äidinkielenään puhuvia on ehdokkaista selvästi vähemmän kuin äänioikeutetuista. Äänioikeutetuista vieraskielisiä on hieman yli 6%, ehdokkaista 2,2%. Ehdokkaissa on yhteensä 27 eri maan kansalaisia. Eduskuntapuolueista suurin osuus vieraskielisiä on vihreillä 4%. Lääkäriliitto ehdottaa, että kuormittuneesta koronapandemiatilanteesta johtuen työntekijöiden tulisi voida olla sairauslomalla omalla ilmoituksella 5 päivää. Terveydenhuollon voimakas kuormittuminen koronavirusepidemian vakavoitumisen myötä edellyttää liiton mukaan kiireellisiä toimenpiteitä, eikä lieväoireisen potilaan tule hakeutua fyysiselle vastaanotolle saadakseen sairauslomaa. Lääkärin vastaanotolle tulee hakeutua vain, mikäli taudinkuva sitä edellyttää. Lääkäriliitto tähdentää kuitenkin, että sote-työntekijöiden tulee THL:n ohjeistuksen mukaan varmistaa mahdollinen positiivinen kotitestitulos virallisella testillä. Ateneumin taidemuseossa avautuu helmikuussa Vuoropuhelua, Elina Proterus et Hannele Rantala -niminen näyttely. Kokonaisuus pohjautuu kahden valokuvataiteilijan, Elina Proteruksen ja Hannele Rantalan pitkään ystävyyteen ja sen aikana käytyihin keskusteluihin taiteessa. Näyttelyssä nähdään noin 190 uutta näyttelyvedosta, joiden lisäksi mukana on installaatioita. Proteruksen ja Rantalan teosten myötä esiin nousee myös joukko unohduksiin jääneitä naisvalokuvaajia. Proterus ja Rantala ovat valinneet Valokuvataiteen museon ja Svenska Litteratursällskapet i Finlandin arkistoista kuvia, jotka ovat innoittaneet heitä vuoropuheluun edesmenneiden kollegoiden kanssa. Vuoropuhelua Elina Proterus et Hannele Rantala -näyttely avautuu 11. helmikuuta ja se on avoinna 27. maaliskuuta 2022 saakka.